vielä. Lassellakin jo löytyy BKB tähän tappeluun, että on aika vahvoilla. Tässä nyt mielenkiinnolla otan, että mikä on Stormin pelaus tähän. Stormihan nimittäin voi vetää tuosta ultilla pitinkin läpi sen sijaan, että laskeutuisi suoraan tonne. Ja siinä saattaa mennä myös RP. Nyt on Toronto, toki on PKP kuitenkin käytetty. On käytetty! Samalla tulee areena pystyy ja on kyllä RPkin paikallaan. Spirit kuitenkin saa yhden, niissä saa toisen ottaa samanaikaisesti lassapainaa oman PKP myöskin päälle. Ja alkaa siellä nakuttamaan kavereita. Ja Torokin aika pienellä HP:llä joutuu telemään pois. Ja tulee kuitenkin kaksi buybackia Secretiltä. Ei pääse Jatorokan telettämään pois. Viposka vielä jää patja maahan, mutta ei riitä. Ei riitä, Jatoro jää ja Kollaps on tippumassa myös Lasse. Nakuttaa ja painaa hommia siellä ja melkein onnistuu Kollapsen ottamaan kahteen kertaan. Meneekö kolmas? Menee. Armlet jukella selvitä hetkellisesti. Nyt tulee TORONTOTOKYO kuitenkin uudemman kerran fightiin uudestaan mukaan. On täysin tyhjä tuo manapuuli ja sinne tulee Iokin auttamaan Lasse. Ei kun Nissahan siellä on. Nissa pääsee pois. Stormi vetää pitkän loikan. Vetääkö liian pitkän loikan? Kyllä! Secret ottaa tämänkin. TORONTOTOKYO jää ja Spirit menettää 4, menettää 5, kun Iokin siinä kippaa ja Secret ottaa turvan tästä ja saa Aikiksen ja saa myöskin Akhazardin tämän toisen Roshanin myötä. Joo, se näytti aivan loistavalta, että aluksi Spiritille, että saatiin tosi iso areena kaikki sinne sisään.